Mutta nyt tämä ensimmäinen on siis tänään, käydään tätä ykkösvaihetta läpi, eli tämä on viiteen jaettu. Ja laitoin tähän tietenkin Hitchhiker's Guide to the Galaxystä heti alkuun tämmöisen muistutuksen, että koko tässä diplomityöhommassahan niin tärkeintä on muistaa, ettei panikoi. Ja tässä on vähän tämä henki on sillä lailla friendly letters, että käydään nyt ihan vaan rauhassa läpi ja ystävällisesti, että ei tämä ole mikään juttu, varsinkin kun Hesarissakin on ollut viime aikoina kaikkia graduon mörköartikkeleita ja muuta. Tämä prosessi, miten tämä on pilkottu tällä hetkellä, on jaettu viiteen osaan. Tänään puhutaan tuosta ykkösestä, viikon päästä kakkosesta ja sitten kolmannen, nelonen ja vitonen. Tyypillisestihän yleensä dippatyöohjeita, kun katsoo, mitä koulu antaa, niin on kolmannen, nelonen ja vitonen. Mutta ykkönen ja kakkonen on mun kokemuksen mukaan ihan sairaan tärkeitä. Ja kakkonen, mä sanon ihan suoraan, on se vaikein. Kakkonen on se vaihe, missä teillä menee eniten aikaa, energiaa ja turhautumista, joten siihen nyt sitten niinku syksyllä ja tästä kun tämä jatkuu, niin meidän fokus keskittyy. Mutta ajatus on siis se, että oikeastaan heti kun vähän kokee itsensä maisteriopiskelijaksi, pitäisi herätä, että tämmöinen diplomityö täällä on olemassa, ja se on mieletön mahdollisuus ja ihan hauska juttu. Tänään jutellaan siitä lisää. Ja sitten mä sanoin, että kakkosvaihe on yleensä vähän se tuskapiste, siitä jutellaan ensi viikolla. Ja sitten se on niin kuin diplomityö tehdään tuossa vaiheessa 3-4-5, ja karkeasti se on 6 kuukautta täyspäiväistä työtä. Sen saa ihan varmasti ihan jokainen teistä tehtyä 6 kuukaudessa, jos te teette sitä normaalin työajan puitteissa. No sitten mä lähdin, sitten lähdetään menee asiaan. Ja se, mitä mä tämän esityksen olen tehnyt, mä kävin läpi, että me saatiin joku 70 kappaletta vai yli teiltä niitä kysymyksiä, palautetta, ideoita ja muuta. Ja sen lisäksi Ken ja Nestori on käynyt juttelemaan proffien kanssa siitä, että mitä tähän dippaprosessiin olisi. Niin nyt mä oon niin kuin poiminut ihan suoraan niitä haasteita ja koetan parhaani mukaan tuoda niin kuin vastauksia ja juttuja siihen. Ja nyt nimenomaan vaihe 1, eli tämä on se, että on heräämässä sillä lailla, että pitäisi tämä diplomityö tehdä, mutta se ei ole vielä oikeastaan ajankohtainen. Se on jossain yli puolen vuoden päässä. No niin, heti alkuun varmasti kysymys on tämä aihe. Mikä se aihe on? Ja tästä se lähtee se, niin kuin se omakin pohdinta ja keskustelu liikkeelle. Heti ensimmäinen mythbusting. Dippahan ei mene niin, että ensin sulla on aihe ja sit sä alat tehdä sitä. Ei. Se aihe niin kuin muotoutuu siinä prosessin myötä. Eli jotenkin jos mieluummin mä puhuisin joko aihiosta, että se on niin kuin tämmöinen niin kuin karkea ameeba, tai sitten niin kuin isompi teema, tai sitten se on joku käytännön kysymys. Että kyllä sitä niin kuin kannattaa jutella, että no mikä se on se teema, mistä mä teen. Mutta sitten niin jos alkaisi niin kuvitella, että mun pitää olla tosi fokusoitunut aihe, jonka mä kirjoitan tähän byrokraattiselle lapulle, niin se menee pieleen. Silloin, niin kuin, silloin metsästää väärää asiaa. Aihe on selkeä vasta sitten, kun aloittaa ihan oikeasti sen diplomityön. Ennen sitä se on karkea aihio. Tämä on niin kuin tosi tärkeä ymmärtää. Että ei kuvittelekaan, että sinulla pitäisi olla selkeä aihe. Mä palaan tuohon muutamaan vähän vielä monta kertaa tähän aiheeseen. Sitten ihan muutamia juttuja tuli tässä lähipäivinä. Ensinnäkin eilen oli keskustelu, voiko tehdä sivuaineen teemasta. Eli jos on joku sivuaine jossain muualla, vaikka nyt Systiksellä eilisessä juttelussa, niin kyllä, se voi tehdä sieltä. Ja tuossa on nyt ihan oikeasti noin säännöt kopioituna, mitä se sanoo. Eli toi nyt vähän koukerrosteksti, mutta se sanoo käytännössä sitä, että mikään ei estä tekemästä sivuaineen tematiikasta diplomityötä. Siinä on sitten muutama kommervenkki byrokraattinen, joka pitää ottaa huomioon sen valvojan suhteen, mutta ei nyt tänään mennä siihen. Mutta tiedoksi vaan. Toinen pohdinta, mikä tulee usein tähän aiheeseen liittyen, se, että no mikä nyt sitten on niinku infolainen juttu. Eli tämmöinen ajatus, että koska mä teen info, mun pääaine, mun pitäisi tehdä diplomityö jostain aiheesta, joka sopii infolle. Ja ensinnäkin tässä toinen juttu. Jos ensimmäinen juttu, jonka mä haluaisin vähän niin kuin pois opettaa, oli se, että ei mennä aihe edellä, mennään teema ja aihio edellä. Niin toinen, mikä on ehkä vielä tärkeämpi, on se, että diplomityö on menetelmä. Ja jos te ajattelette diplomityötä menetelmänä, niin se avaa sen paljon paremmin sen teidän niin kuin tulevaisuuden suunnittelun. Eli diplomityöhän niin kuin ei pidä, totta kai se niin kuin loppujen lopuksi on tämmöinen musta kirja, jossa on kannet, että se on niin kuin esine ja niin kuin fokus. Mutta se on menetelmä, ja silloin se ymmärretään oikein. No, mutta takaisin tuohon kysymykseen, että mikä on niin kuin infolainen aihe. No, hyvä uutinen se, että se on, ei nyt ihan mitä tahansa taivaan alla, mutta kaikkea, mihin liittyy tuo
myös tuo ihminen siellä typo. Eli koska jos meidän koulutusohjelman pointti on se, että te osaatte käsitellä asioita tietotekniikan, organisaation, liiketoiminnan, ihmisen ja yhteiskunnan kulmasta. Eli teillä on niin kuin kyky katsoa samaa juttua monesta näistä jokaisesta perspektiivistä ja ymmärtää jotain. Niin siinä on oikein haaste löytää aihe, joka ei olisi infomainen. Mutta se, mikä tuossa ei lue, on hyvä muistaa, että me ollaan insinöörikoulussa. Eli todennäköisesti siellä on jotain niin kuin insinöörimäistä, että siinä rakennetaan jotain. Rakennetaan organisaatio, rakennetaan liiketoimintamalli, rakennetaan palvelu, rakennetaan tietokanta, jotain tällaista, algoritmi. Että jotenkin todennäköisesti siihen liittyy, että me ollaan rakennetaan. Että aina niin kuin yritetään, että diplomityössä siinä tutkimuksessa todennäköisesti annetaan joku ehdotus, miten tämä tehtäisiin paremmin tai uudelta. Mutta ei sekään ihan pakollista. Se on niin kuin hyvä muisto. Ja sitten kun mä tuossa sanoin liiketoiminta, niin mä tarkoitan laajemmin liiketoimintaa. Että ei se tarkoita, että aihe pitää olla kaupallinen aihe. Että voi olla julkisen sektori tai mikä tahansa organisaatio, mutta miettii sitä. Eli yleensä kun ihmisetkin on ottanut muuhun yhteyttä, että sopiiko tämä aiheeksi, niin kyllä se on niin kuin sellainen, että kyllä se sopii. Ja mistä te tiedätte, mikä on infomaisuutta? Katsokaa, mitä kaikkea teille on opetettu kouluja. Kyllä se niin kuin sinne loksahtaa. Mutta totta kai on niin kuin aiheet, jotka ei. Että jos nyt teette joku selkeästi kemian tekniikan prosessin, niin ei se nyt ihan ole infomainen. Mutta te voitte katsoa esimerkiksi jostain kemian tekniikan prosessista, että miten tämän yrityksen pitää organisoida itseään. Tadaa, yhtäkkiä se onkin infomainen. Eli tämmöisiä hiuksen hienoja eroja. Mutta takaisin nyt tähän isoon, ehkä aamun suureen sormien heitottelun juttuun on muistaa. Ja täytyy kyllä heti sanoa, että mä oon sitä mieltä, että moni professori Tutan ja Tikin laitoksilla unohtaa tämän jutun. Ja tiedehän ei ole semmoinen neula heinäsuovassa, jota me etsitään, vaan tiede on menetelmä. Ja dippa on tapa tutkia jotain. Ja nyt mun heitto tässä on sillä että jos sanotaan, että jos jollain tuolla on tuommoinen kysymys, että pitäisi jonkun selvittää, että montako sammakkoa elää Espoossa, niin mehän on erilaisia menetelmiä. Me voidaan hakea sitä vastausta konsulttirapsalla, tilataan joku selvitys, montako sammakkoa. Me voidaan pyytää joku tekemään diplomityö, jolloin se on vähän samanlainen kuin on tilattu selvitys, mutta siinä on ehkä vahvasti se tutkimuksellinen ote. Mehän voidaan tehdä näytelmä siitä, montako sammakkoa on Espoossa. Tai sitten me voidaan vaan hihasta arvioida, että varmaan niitä on. Minä tiedän. 23 000 sammakkoa. Eli kun tavallaan muistat, että se on yksi menetelmä muiden joukossa. Tiede on menetelmä vastata johonkin kysymyksiin. Ei tiedettä tehdä sen takia, että tiede olisi joku juttu. Ei se ole niin kuin kasa muovailuvaha, josta me tehdään sit joku, joka näyttää tieteeltä. Ei, tiede on menetelmä ja sen takia dippa on menetelmä. Dippa on tapa hakea johonkin kysymykseen vastaus. Ja just tämä ehkä yksi aamu, niin kuin mä sanoin, tärkein pointti, että pitäkää tämä, että tämä on tapa vastata kysymykseen. Ja sitten yhtäkkiä alkaakin nähdä sillä tavalla, että hei, että nythän mä voin mennä, että jos teitä kiinnostaa nyt vaikka niin kuin sammakojen organisoituminen suomalaisessa liiketoiminnassa, voiko sitten tehdä dipan? Totta kai, koska se on menetelmä. Että tavallaan otatte se diplomityö ja lähdette vastaamaan siihen kysymykseen tietyn menetelmän kautta. Ja koska diplomityö on tutkimuksellinen menetelmä, niin se on muuten tosi hyvä menetelmä, se soveltuu tosi hyvin ja sitten oppii tosi paljon ja saa hyviä vastauksia. Ja ehkä tästä päästään takaisin tähän käytännön kysymykseen siitä aiheesta. Että tämä on se syy, miksi työpaikoilla ja laitoksilla harvoin on valmiita aiheita. Kyllähän niitä on. Ja nyt esimerkiksi tuo linkki, jonka mä laitoin. Enemmän niillä on aihioita, enemmän niillä on kysymyksiä, joka pitäisi selvittää. Oli se nyt sitten firma tai joku organisaatio, tai te koette, että tiedät, se yhteiskunnassa on tällä hetkellä iso kysymys on, että miten nyt sitten niinku pandemian jälkeen tämä liiketoiminta alkaa niinku muuttua. Niin eihän kukaan sitä suoranaisesti tilaa, mutta on se kysymys leijuu tuolla ilmassa. No sitä voi lähteä diplomityöllä selvittämään. Eli ehkä just sillä että ei niinku... Käytännössä tämä tarkoittaa, että ei lähde kyselemään, että onko dippa-aiheita, vaan pikemmin niin kuin kysyy vähän laajemmin on sillä että hei firma, mä oon ollut teillä nyt töissä 1,5 vuotta, niin olisiko tämä niin kuin jotain kysymyksiä tai pohdintoja tai haasteita, jotta olisi järkevää lähestyä diplomityöllä. Ja
tämä on just se syy, minkä takia tuo kakkosvaihe, mistä puhun viikon päästä, on itse asiassa aika työläs. Koska siinä pitää käydä aika paljon keskustelua, jumpata ja vuoropuhelua. Että miten se teema ja aihe alkaa sitten niinku muodostua aiheeksi, josta tehdään se diplomi. Ja sitten tähän vielä mä jotenkin niinku mietin just tänä aamuna vielä, ennen kuin tuli tähän näin just, että post-pandemia-maailma. Tämä on ihan yksi parhaita hetki olla infolainen. Vaikka mä en tiedä, tuntuuko se just siltä, kun on ollut niin kuin etäopiskelu yli vuosi. Mutta kelatkaa, mitä täällä maailmassa on tapahtumassa seuraavat 5-10 vuotta. Aletaan toipua tästä pandemiasta. Meillä on tiettyjä niin kuin aloja, jotka ei ikinä tule tästä toipumaan. Meillä on aloja, jotka on saanut ihan mielettömän boostin tästä kaikesta. Ja tämä meidän niin kuin yhteiskunnan pitää tasapainottaa näitä asioita tosi isolla tasolla. Niin onhan sitten itsestään selvää, miten paljon me tarvitaan semmoisia niin kuin insinööriosaajia, jotka näkee sen laaja-alaisemman sen kokonaisuuden. Ne ymmärtää sen tietotekniikan mahdollisuuden, että ne pystyy rakentamaan jotain. Ne ymmärtää, että mitä se digitaalinen liiketoiminnan perusteet menee. Ne saa yhdistää siihen myös se, ehkä se yhteiskunnallisen puolen. Niillä on niin kuin perus niin kuin tuotekehitys ja tuotepäällikön taidot, että pystytään rakentamaan. Tämä on niin kuin ihan mahtava juttu. Niin voisi se diplomityökin ajatella sillä lailla, että wow, että nyt jos mä teen diplomityön tästä aiheesta, niin tämä on ensinnäkin tosi mielenkiintoista. Ja jos te ajattelette teidän omaa työuraa 5-10 vuotta, niin te kaikki toimimaan tämän pandemian jälkeisen maailman niin kuin rakentamisessa ja muutoksessa ja murroksessa. Sopii myös kandityöksi, mutta mä oletan, että aika moni teistä jo kandityön tehnyt. Ja sitten toi viimeinen lause tuossa suluissa on se, että joskus kun tuntuu, että joillain on hirveä nälkä vaan saada se dippa pois alta, ei siinä mitään, se on ihan fine, se on oma päätös. Hoidetaan se vaan pois alta ja paperit käteen, se on ihan okei. Mutta sitten kanssa niinku muistaa, kun niitä metsästää niitä firmojen aiheita, niin ei ne firmojen aiheet välttämättä ole semmoisia isoja juttuja, joista sitten voi olla niinku oikeasti koko loppuelämänsä ihan ylpeä. Että katon jotain jännää, katon jotain isompaa. Ja ne antaa aika sellaisia, no jonkun pitäisi nyt katsoa tätä juttuja, tai pitää puolen vuoden päästä olla valmis. Jälleen kerran, ei siinä ole mitään vikaa, mutta miettikää nyt jo tässä vaiheessa, tässä niin kuin ihan alkuvaiheessa, miten te ajattelitte sen dipan niin kuin pelata? Mitä te ajattelitte sillä tehdä? Noin, se oli nyt tuosta aiheesta paljon. Katsotaan sitten, kun keskustellaan ja jutellaan, mitä kysymyksiä heräsi. No nyt sitten on tosi ihan keskeinen asia, on se, että mikä se dippa on? Että tässä vaiheessa olisi hyvä tietää, että jos tollainen pitäisi tehdä, niin mikä se on. Ja siihen liittyy mun kokemuksen mukaan aika paljon jälleen kerran myyttejä tai ennakkoluuloja. Ja ensinnäkään se ei ole mikään mysteerinen tieteellinen niin kuin jalokivi, josta pitäisi olla niin kuin tiedettä ja sitten tietty. Siihen ei liity mitään mystiikkaa. Se on niin kuin, se ei ole mitään kummempaa kuin hyvin tehty raportti. Ja niitä te olette tässä vaiheessa opintoja tehneet tosi paljon. Ja niitä te tuutte tekemään lopun elämään. Raportti voi olla PowerPointteja, ne voi olla tekstiä, ne voi olla videoita, mitä tahansa. Niitähän te tuutte tekemään. Te tuutte kertoa ihmisille, että tällainen juttu piti tehdä, tällainen me se tehtiin. Sitten hyvä muistaa, että kolmas, tämä ei ole sun elämässä tärkein asia. Se on opinnoissa tärkeä juttu, mutta ei sekään ole tärkeä juttu. Jotenkin niin kuin vähän kalibroida niitä omia odotuksia ja stressitasoja. Jos sitten jostain syystä se diplomityö alkaa tuntua ihan mahdottomalta, niin sitten vaan alta pois ja eteenpäin. Ei se teitä määrittele ihmisenä se diplomityö aiheena eikä arvosanana. Semmoinen järkevä lähestyminen. Ja sitten joku kommentoi siellä niissä formipalautteissa kanssa, että miksi tätä lähestytään näin negatiivisen kautta. Se oli ihan hyvä pointti. Mä lähestyin sitä negatiivisen kautta just sen takia, että vähän kieliposkessa sitä mörköä yritin poistaa siitä. Mutta siis totta kai diplomityöhän parhaimmillaan hauskaa, luovaa, tosi opettavaista ja hemmetin hyödyllistä. Ja sillä se kannattaa rakentaa. Ja nyt tässä vaiheessa, te jotka olette tässä ykkösvaiheessa, niin pian pystyy niitä palikot ihan mielettömästi organiseeraan, joko siellä oman pääsisässä ja siellä käytännön tasolla. Että se on sellainen juttu, että vitsi, tämä on siistiä, että mä tästä teen dipan. Ja yllättävän monihan on. Että se on niin kuin, monihan, totta kai siellä on hetki, jos voivottelee, ja ehkä niin kuin ne jää jotenkin mieleen, että näki joku dippatyöntekijä tuolla. No ei kadulla niitä näe, kun nykyään ollaan kaikki etätöissä. Mutta että kuulee sitä voivotusta ja on tuska ja ei tajua mitään. Mutta sitten ehkä unohtuu tai jotenkin ei jää mieleen se, että sitten loppujen lopuksi tyyppi, no olihan se tosi siistiä, tosi mageeta ja tosi luovaa.
Ja kyllä se kannattaa rakentaa niin, että se on iso, iso positiivinen asia siinä omassa työrekisterissä, CV:ssä, portfoliossa. Mä tein tällaisen jutun. Mä tutkin pandemian jälkeisessä maailmassa, miten kulttuurialan niin kuin, ja tämmöiset digitaaliset liiketoimintamallit mahdollisesti voisi toimia. Sellainen niin kuin, on aika vahva kokemus näyttää tällä hetkellä. Siis huikea mahdollisuus, sitähän se on. Kannattaa ehkä mennä se edellä, eikä sillä lailla, että tämä on tuskainen juttu. Voitte ihan käydä nopsaa läpi. Mä en tiedä, oletteko kuinka moni ehtinyt katsoa dippoja. Nyt näyttää. Otetaan kaksi dippaa. Kaksi hyvää dippaa, jotka mä oon palvonut. Tässä on Alisa Pietilä dippa ja kansilehti. Siinä on tekijä ja siinä on diplomityön nimi ja otsikko. Ja sitten vähän takaisin siihen aihekeskusteluun. Niin siis tämä otsikkohan on kiteytynyt suunnilleen kaksi päivää ennen kuin diplomityö on palautettu. Ja nyt muista Alisan tapauksessa. Mutta niinhän se on. Eihän se otsikko ole niinku mitenkään tiedossa ennen kuin se diplomityö alkaa. Se otsikon viimeisin versio viilataan sitten, kun se koko duuni on tehty, kun me nähdään, että no mikäs tämä duuni oli ja mikäs otsikko kuvaista. Mutta tärkeintä se, mitä mä ajattelin näyttää tästä ja Aleksin työstä, on tämä sisällysluettelo ja vähän niin kuin demystifioida sitä siinä. Tämä sisällysluettelohan on todella standardi. Ja ainakin se, silloin, kun mä ohjaan ja valvon diplomitöitä, niin mä ohjaan ja valvon tähän tosi standardiformaattiin. Miksi? Sen takia, että kun se pilkkoo sen koko duunin ymmärrettäviin kokonaisuuksiin ja haukkupaloihin, jolloin niin lähtee se valkoisen paperin kammo ja sitten lähtee se, niin se jäätävä tai joku valtava iso duuni. Ei ole, se on just pilkottu palaseksi. Ja toinen on se, että tämä pilkkominen, jota näissä kahdessa työssä on, niin on just se tieteellinen ja hyvä tapa pilkkoa se duuni. Eli samalla tavalla, kun te pilkotte sen työn sisällysluetteloksi, niin se on just se tapa, millä se työ pitää pilkkoa omassa päässä, miten se pitää pilkkoa omaan projektisuunnitelmaan ja miten se pitää pilkkoa, kun se viestitään muille ihmisille. Eli tämä yksi sama pilkkominen ohjaa kaikkea, tämä yksi sama rakenne. Joka on tämä, että sulla on johdanto, jossa kerrotaan, miksi täällä on väliä, mikä tämä on tämä isompi kysymys, johon tämä liittyy, kenelle tämä on kirjoitettu, kuka on oletettu lukija. Sitten meillä on totta kai taustatus. Mitä tästä on olemassa tällä hetkellä? Mitä tästä on tutkittu tällä hetkellä? Mikä tämän tutkimuksen tausta on? Tehdäänkö tämä jossain firmassa ja niin edelleen? Tässä näkyy hyvin Alisan duunissa näkyy, että keskeiset käsitteet. 2.1. Itseohjautuvat organisaatiot. 2.2. Itseohjautuvuus tai johtajuus. 3. Burnoutit ja palautuminen. Työkeskeisyys. Ja sitten hän niin kuin purkaa auki. Nämä on nämä käsitteet, ja näissä viitataan tietysti tutkimukseen. Ja sitten kolmas kysymys on se, että huomatkaa, tuo 1.2 on tutkimuksen tavoitteet ja kysymykset. Eli tutkimuskysymys on tuo heti johdannossa. Tätä kysymystä mä lähden tutkimaan. Sitten luku 3. No miten mä tutkin? Mikä on mun metodiikka? No mä lähden tutkimaan sitä tällä ja tällä ja tällä. Mikä on lähestyminen? Mitkä oli keissifirmat? Ja mitkä oli sitten niin datan keräämisen menetelmät ja sitten millä tavalla hän analysoi dataa. Teitte dipan ihan mistä tahansa, teillä tulee olla sama rakenne. Mikä teidän tutkimuksille lähestyminen on? Millä te keräsitte datan? Millä te analysoitte dataa? Ei ole väliä, pipetoidaanko me DNAta vai tehdäänkö firmoista haastattelututkimuksia. Rakenne on käytännössä sama. Eikö se ole ihanan vapauttavaa? Sitten me tullaan tuloksiin. No okei, jos sä kerroit, että tollaisen lähdet sitä tekemään, no mitä tuloksia tulee? Ja sitten tässä on ne tulokset. Ja tyypillisesti nämä tulokset heijastelee itse asiassa ihan suoraan niitä tutkimuskysymyksiä. 4.1, jos mä nyt voisin arvata oikein, en muista, on Alisan tutkimuskysymys 1 ja 4.2 on vastaus tutkimuskysymykseen 2. Ja kattokaa tätä, että näette jo otsikkotasolla, te voitte lukea tämän dipan. Te tiedätte jo, mitä tämä dippa on syönyt, kun tämä otsikkotaso on näin selkeä rautalangasta ja vielä niin kuin hyvin valitut sama. Tulokset on eri asia kuin johtopäätökset. Tulokset on se, että jos mä heitän tikkatauluun tikkoja, niin nämä pisteet mä sain. Tulos on tämä piste. Ja sitten on johtopäätökset, että no joo, sä sait nuo pisteet tuosta tikkataulusta, mutta mitä tämä tarkoittaa? Ja se on hirveän tärkeä erottaa erikseen. No siellähän se sitten alkaa. Keskustelut, mitä se tarkoittaa, käytännön implikaatiot ja sitten vielä niin kuin,
evaluoida tämä varsinainen tutkimus, että no mitä tässä tutkimuksessa niin kuin, oli niin kuin sokeita pisteitä ja mitä hyötyjä ja näin edelleen. Eli käytännössähän silloin keskustelua, että miten tämä yleistetään tämä tutkimus ja yhteyttä. Näin. Sitten katsotaan Aleksin tippa. Aika erilainen tippa. No, en tiedä loppujen lopuksi olikaan erilainen tippa. Hän siis oli lähti miettiä, että miten otetaan teknologiaa käyttöön syöpähoitajien niin kuin työssä. Siinähän se lukee. Ja tämä on sillä lailla hauska tämä koko prosessi, koska nämä dipathan ei kerro sitä tarinaa, miten tämä dippa on syntynyt, mutta esimerkiksi Aleksin tapauksessa hän lähti hyvinkin teknologiaa edellä menemään. Mutta hänelle niin kuin hatunnosto siinä, että hän niin kuin tajusi, että eihän hän saa tätä vastausta niin kuin millään kvantitatiivisilla menetelmillä, että hänen pitää mennä juttelemaan ja haastattelemaan näitä hoitajia. Sitten katsotaan rakenne. Miltä tämä näyttää? Johdanto, totta kai. Taustat, motivaatiot, tutkimuskysymykset ja rakenne. Jälleen kerran. Mistä me tullaan? Mikä se on se isompi kysymys ja miten tämä niin kuin istuu siihen? Taustutus, mitkä on keskeiset termit? Täällä niin kuin nostettu esiin, että mikä hän teoreettinen kehys, jota vasten hän tutkii tätä, koska hänen tapa tutkia oli se, että hän otti tämän Unified Theory of Acceptance and Use of Technology-mallin, eli teknologian käyttöönotto, tämmöisen frameworkin, ja katsoi sitä vasten, että miten tämä palvelu, koulutus pitäisi järjestää. Sitten, miten metodologisesti, miten hän lähestyy, millä hän keräsi ne datat, millä hän analysoi ne datat. Täsmälleen sama rakenne. No, todennäköisesti, koska valvoja ja ohjaaja olisi, valvoja olisi antanut. Ja sitten taas tulokset ja sitten keskustelut. Teoreettiset implikaatiot, käytön implikaatiot, rajoitteet. Ja vielä niin kuin nostettu todella hyvin esiin näin kuin keskeiset keskustelut. Mistä nyt tulee just se mun pointti, että on muuten todella, todella avartavaa ihan vaan selailla näitä tippoja. Kattokaa edes niin kuin sisällysluettelotasolla. Ja tässä on nyt tämä korostus just siitä, että dippa on menetelmä ja dippa on tapa vastata kysymykseen. Eli nyt tuossa vasemmalla on tämä niin kuin perusrunko, jonka jokaisen dipan pitäisi täyttää, joka, by the way, on minkä tahansa tieteellisen julkaisun perusrunkosuunnille. Ja tuossa on nuo kysymykset. Nämä on ihan hirveän käytännöllisiä kysymyksiä. Ei tämä ole mitään mystistä salatiedettä. Vaan ihan sillä, että jos te teette minkä tahansa rapsa, niin varmaan teidän aika pitää kirjoittaa, miksi tämä on tärkeää ja kenelle. Sitten pitää varmaan kertoa, no mitäs tästä on aikaisemmin tehty. Sitten pitää varmaan kertoa, että no mitäs te lähestyitte tätä. Sitten kerrotte, että no mitäs tuloksia tuli. Ja sitten kerrotte, että so what. Ja sitten viittaatte, että no mihin tämä niinku pohjautuu. Oletteko keksinyt tämä itse vai pohjaatteko sitä johonkin olemassa olevia asioita? Ei se sen kummaa. Sitten jos me mennään tosi käytännönläheisesti, koska moni teistä on työpaikalla ja moni miettii, että siellä työpaikalla saisi sen dipan. Niin mitä nyt voisi alkaa nyt jo miettimään niitä aihioita siellä työpaikalla? Ja tuossa on muutamia heittoja mun kokemuksesi. Alkaa vähän katsella ympäri ja jutella, mitä dataa on olemassa. Että saisiko siitä nostettua hyvän ongelman. Että jos on joku mieletön datasetti olemassa. Esimerkiksi nyt just on verkkokauppadataa yhdessä diplomityössä. Tämä niin kuin vuosi sitten, kun pandemia alkoi. Niin se verkkokauppadata useasta verkkokaupasta, sehän on mielettömän rikas ja mielenkiintoinen datasetti. Niin totta kai se on vähän niin pakkokin tehdä dippa siitä. Toinen on ihan käytännössä, että no mitä on tullut jo tehtyä? Että onko tullut tehtyä jonkinlainen muutosprojekti? Onko tullut tehtyä koodattua joku sovellus, designattua joku palvelu? Niin kyllä siitä saa tehtyä diplomityö ihan varmasti. Ja tekeekin se vähän niin kuin sillä, että mä katson jo, mitä mä oon niin kuin tehnyt, ja mä teen siitä diplomityön. Se on ihan fine, se on loistava. Ja sitten ehkä semmoinen abstraktimpi alkaa miettiä siellä työpaikalla, että onko täällä jotain käytännön juttuja, niin kuin bisnekseen liittyen, käyttäjien liittyen, teknologiaan liittyen. Kukaan ei ole, että joku täytyisi niin kuin istua alas ja perehtyä kunnolla ja selvittää. Tadaa, diplomityöpaikka. Ja niin edelleen ja niin edelleen. Että voi olla niin kuin hyvinkin käytännönläheisesti lähteä eteen. Ja tuossa nyt muutamia heittoja vähän just, miten käyttäjät on edustettuna meidän designisprinteissä. Tuo on yksi diplomityö, jota mä ohjaan, valvon tällä hetkellä. Miten liikkeenjohdon konsulttitalot näkee strategisen designin. Toinen tämänhetkinen diplomityö, jota mä valvon. Ja tuon mä mainitsinkin, on yksi tällä hetkellä. Niin, kyllä mä teitä kalvon, niin tämä on itse asiassa kaikki diplomityöitä, joita mä oon joko ohjannut tai ohjaan tällä hetkellä. Mutta te näette niin kuin tavallaan siinä aihiotasolla ja se kysymystasolla, että näähän niin kuin ei,
mä en niin kuin listattele diplomityöaiheita, vaan lisää niin kuin käytännön juttuja, mitä nämä ratkaisee tässä. Ja se muuttaa just se kalibroisen mindsetin koko siihen dippaan. Ja nyt ollaan tehty porukalla tämä sivu, tämä Dippas of Info-sivu. Sieltä löytyy kourallinen näitä diplomitöitä, jos pääsee vaan niin kuin alkuun ja näkee, mitä kaikkea tämä voi olla. Mutta semmoinen disclaimer, että kun te katsotte niitä vanhoja diplomitöitä, niin ettei vaan tule sellainen fiilis, että eihän mä nyt, että vitsi, nämä on, niin kuin, nämä on tosi selkeitä ja hyviä ja tämä sisällysluettelokin on ihan fantastinen. Äkää hetkeäkään kuvitellut, että niillä oli asiat selvät silloin, kun ne aloitti sen diplomityö. Ei, sehän ollut ihan kaoottinen prosessi, jossa on ollut vertahikeä ja kyyneleitä. Mutta sitten kun se diplomityö on palautettu, niin totta kai se on hiottu timantti. Kyllä siihen prosessiin liittyy ihan niin kuin, sitä niin kuin kaikkea työstä häröilyä. Sitten muutama kysymys vielä, ennen kuin päästään loppuun. Pitääkö olla työpaikka? No ei tarvitse olla työpaikkaa, mutta joku ympäristö, joku konteksti olisi hyvä olla. Joku organisaatio, mistä te saatte sen datan ja aineiston. En mä ihan näe, että diplomityö olisi helppo tehdä, ehkä jopa onko se mahdollista tehdä yksin tämmöisessä jossain autotallissa ja ei tapa ketään eikä mitään. Kyllä se diplomityö vaatii sen, että jostain te saatte sen aineiston, sen empirian, sen datan, jonka ympärillä, ja jostain niin kuin te tarvitte myös sen kontekstin, ketä tämä kiinnostaa, kenelle te tätä kirjoitatte, että tarvitte niin kuin tavallaan sitä tukea siitä. Työpaikat on tosi hyviä siinä, kun todennäköisesti sit siellä tulee kollegat ja pomot on sillä lailla, että ei, miten se sun dippa etenee, että toi on ihan sika hyvä toi sun kysymys, jota sä tutkit, niin hei, miten sun menee, mitä sä oot saanut selville, oot sä tehnyt jo ne haastattelut. Mikä latkaa, mikä motivaatiojuttu se on, kun joku on, niin kun sä oot, hei, toi on tosi tärkeää, kerro miten sun menee ja niin edelleen. Toi kolmas bulletti totta kai vähän niin kuin varoituksen ääni sitten taas, että jos on vähän niin kuin liian innoissaan jossain työpaikalla, sillä nah, sä katsot, teit ne haastikset, jo nyt me pidettiin tämä vörkkäri, nyt takaisin tekemään näitä juttuja. Sitten katsot, kesälomalla teet se diplomityön pakettiin, eli siinä kannattaa olla varuillaan missä omien intressien suhteen. Ja sitten totta kai käytännön kysymys on tämä niin kuin oma talous ja omat ambitiotasot. Että jos 6 kuukaudeksi pitäisi tyhjentää kalenteri, niin kestääkö se oma talous sen, vai pitääkö hankkia diplomityöpaikka, joka maksaa palkkaa? Sitten on olemassa stipendejä, laitan linkit tuossa loppuun, niin näette vielä lisää. Ja sitten on myös se ambitio, mistä mä puhuin vähän aluksi. Että onko niinku, tekee niinku sanottaa itselleen, onko tämä nyt se, että mä haluan tämän dipan pois alta, ja mä otan niinku, anna mulle jo mikä tahansa aihe, niin mä duunaan sen, ja sitten se on ohi. Vai haluatko sitten satsata siihen enemmän? Haluatko ottaa sellaisena, että no hei, mä haluan tehdä tästä teemaa. Tämä on mulle tosi tärkeä tämä teema. En mä tiedä, maksaako kukaan tai mitä. Tästä mä lähden tätä. Sitten joku kysyy, että onko kaikki omalla vastuulla. Käytännössä kyllä. Tämä on opinnäytetyö. Tämän pointti on diplomityön näyttää, että hei, sä osaa. Niin, ei sitä ihan voi curling harjata liikaa silloin opiskelijalla, mutta kyllähän me autetaan ja tuetaan, ja jos on joku työnantaja tai muu konteksti siinä, niin kyllähän ne totta kai auttaa ja tukee. Mutta se tarkoittaa teille käytännössä sitä, että koska tämä on teidän urheilusuoritus, niin kannattaa se valmentajaporukka olla kunnossa. Että kannattaa oikeasti katsoa ja saada sitoutusta sekä valvojilta ja ohjaajilta. Myös frendeiltä ja opiskelukavereilta niin kuin tukee siinä prosessissa. Se tekee asiat vaan niin paljon helpommaksi. Milloin aloittaa? No tuossa lukee englanniksi noin. Tulevat käytännön jutut, eli pitäisi olla kandi. Tämä tulee muuttumaan nyt onneksi syksyllä. Se periaatteessa byrokratia vaatii, että kanditutkinto on suoritettu. Sinänsä mitään nopparajaa ei ole. Ja sitten kun sen aihehan pitää hyväksyttää erillisellä paperilla. Mutta se saa aloittaa diplomityön ennen kuin aihe on hyväksytty. Tämä on ihan byrokraattinen kumileima juttu. Mutta sitten on myös byrokratia olemassa, että se aihepaperi on voimassa vain vuoden. No niin, jos se happanee, niin hakekaa uudelleen. Ei se ole niinku mitään iso juttu. Mutta sitten käytännössä kannattaa pitää huomioon se, että onko niinku menetelmät hallussa. Se on nyt semmoinen vähän sokea piste ja heikko kohta koko meidän koulutuksessa. Teille ei opetella menetelmiä niin paljon kuin esimerkiksi minä ja muutamat muut profat haluaisi. Ja se näkyy siinä, että tuskailette ja lyötte päätä seinään liikaa siinä menetelmäjutussa diplomityössä. Niin sitten kannattaa jutella ja olla niinku semmoinen, että jos ei ole yhtään menetelmäkurssia käynyt tai sitä yhtä pakollista, joka teillä on, niin sitten kannattaa vähän miettiä, että ei sitten tule liian vaikeaa. Ja sitten ihan vaan toi, onko aikaa? Varatkaa aikaa. Itse asiassa toi koko niinku
mun pointti tälle on se, että varatkaa nyt jo, laittakaa se kalenteri se 6 kuukautta nyt jo. Oli se vuoden päästä, 2 vuoden päästä tai milloin tahansa, laittakaa se nyt jo sinne. Se niin maksaa takaisin, että näette se, että milloin te alatte tekemään dippaa. Koska se isoimpia päänsärköjähän vaan tulee siitä, että yrittää tehdä töitä ja viimeisiä kursseja. Ja sitten olisi tuo elämäkin, jota pitäisi elää ja siinä samassa tehdä sitä dippaa. Muistakaa, mitä ero on ohjaajalle ja valvojalla. Valvojan pitää olla tikin tai tutan proffa tai lehtori, ja valvojan tehtävä on valvoa, että se diplomityö menee infon tikin tutan sääntöjen mukaan. Valvoja on pakko olla byrokraattisesti. Ohjaaja on enemmän se tyyppi, joka auttaa teitä siis substanssissa ja muussa jutussa. Ohjaajia voi olla 0-2. Teidän omaksi hyödykseen hankkikaa hyvät ohjaajat. Joskus ne on työpaikalta ja joskus niitä kannattaa olla 2. Sellaisia tyyppejä, jotka sanoo, että hei, kyllä mä autan sua tässä, jotka ymmärtää siitä substanssista tai ymmärtää diplomitöistä ja tutkimuksista. Sitten vielä ihan vikat jutut. Tieteellisyys. Tämä on sellainen sana, mikä tuli vastaan sieltä palautteessa ja on jotenkin myös vähän sitä mysteerisyyttä. Niin, tässä diplomityössä se tieteellisyys tarkoittaa siis käytännössä sitä, että olette tosi selkeitä sen teidän metodologian suhteen ja sitten tekstistä näkee, että ymmärrätte, mitä te kirjoitatte. Että ymmärrätte, mitä ero on metodologialla ja metodilla. Tieteellisyys tarkoittaa sitä, että ymmärrätte, että mitä joku on tehnyt aikaisemmin tästä, mitä tästä on aikaisemmin tutkittu, mitkä nämä, on, niin kuin nämä keskeiset käsitteet ja niin edelleen. Se on se tieteellisyys. Ja sitten tuo keskimmäinen tieteellisyys on sitä, että se lukija erottaa kun teidän tekstistä, että mikä on teidän omaa mielipidettä, mikä tulee sieltä niin kuin jostain julkaisulähteestä ja mikä tulee datasta. Ja se on vaan hyvää kirjoittamista, että se lukija tietää, missä mennään. Ja toki tieteellisyys on sitä läpinäkyvyyttä ja avoimuutta siitä, että miten näihin tuloksiin ollaan päädytty. Missä kohtaa nyt oli pakko esimerkiksi vetää mutkia suoriksi, koska eihän me voida tietää, mitä ihmiset ajattelevat, tai meillä ei ollut pääsyä tuohon aineistoon ja niin edelleen. Tieteellisyys ei tule siitä, että viittaatte akateemisiin julkaisuihin. Ei se tule siitä. Tieteellisyys ei tule siitä, että kirjoitatte ihan paskaa tekstiä. Ei se siitäkään tule. Eikä se tule siitä, että pilkun tarkkaa viilaatte sen viittaustekniikan kuntoon. Kyllä se varmaan kannattaa se viittaustekniikka olla kunnossa. Mutta ei se tieteellisyys tule siitä, että teillä on ihan priimat viittaustekniikka. Tässä on nyt sitten, jos me ollaan nyt tuotte vaiheessa 1 ja seuraava askel on vaiheeseen 2, niin tässä on mun checklista. Sitten kun saatte ruksin kaikkiin noihin, niin tuotte vaiheessa 2. Yllättävän helppoa ainakin mun mielestä. Tähän pääasiassa on se, että olette tehneet jotain juttuja, te tiedätte jotain. Te tiedätte, mitä ero on valvojalla ja ohjaajalla. Te olette tsekannut, että mitäs tämä dippatyö byrokratia menee. Te tiedätte, että voitte tehdä sen johonkin työpaikkaan. Te voitte olla tekemättä sen työpaikkaan. Te olette katsonut muutamia dippuja, te olette selannut ja lukenut niitä. Ja te alkaa niin kuin itse päässä olla ajatuksia esimerkiksi laajoista isoista teemoista, mikä se voisi olla siistiä, mikä voisi ihan omaa osaamiseen sopia ja tukea sitä. Ja teillä on suunnitelma, milloin te olette oikeasti alatte tehdä sitä. Te olette buukannut sinne kalenteriin sen 6 kuukautta. Ja te tiedätte ja ymmärrätte, kun mä sanon, että metodologia ja metodit on tärkeitä. Niin osaatte sanoa itsellenne tai kaverille, että no mitä se Risto sillä tarkoittaa. Sitten ihan vaan muikkarina. Tämä pyhä teksti, joka ilmestyy aina vuosittain, eli tässä on nämä aikataulut. Tätä nyt ei, tämä ei ole vielä tässä vaiheessa millään tavalla kriittinen. Tämä on se, mitä luetaan. Täältä näkyy ne deadlineit. Tämä näkyy, milloin pitää työ jättää ja milloin se käsitellään kokouksessa ja niin. Linkit ja vinkit. Tuossa dippasofinfo, sieltä löytyy infolaisia dippoja. Tuossa on mun blogipostaus, jonka olen kirjoittanut nimenomaan tähän vaiheeseen. Sieltä löytyy paljon samaa, mutta vähän lisää. Telegramissa meillä on ainakin tuo ryhmä Info Masterclass, kannattaa liittyä sinne. Sieltä tulee tosi paljon diplomitoihin liittyviä. On myös olemassa joku Telegram-ryhmä, jos mä en ole mukana, mikä on ihan hyvä, liittyen info- niin kuin dippatekijöihin. Kannattaa liittyä siihenkin. Sitten on SKIin viralliset ohjeet. Tuolta löytyy niitä TIKin aiheita. Ja sitten TUTalta, tietääkseni ei ole, mutta selvitellään, löytyykö aiheita. Mutta tuolta ainakin löytyy tutalaisia diplomitoja. Ja sitten aina muistakaa katsoa, kun on IT-systeemit, sisut ja EAGet ja whatever Salesforceit ja kaikki muuttuu. Niin ei kannata ehkä sellainen niin kuin viimeisenä päivänä alkaa katsoa, että mihin sitä summitoidaan IT-järjestelmiin.
ei me proffat tiedetä, mikä on ne IT-järjestelmät, joihin ne pitää jättää. Hyvä. Ensi viikolla vaihe 2/5.